对不对？好。哎，我想听。God of destruction, blood will shield these lies by the dozen. Samurai cone, fine tuned with frugality. My sword sings death, cut them down with brutality. Battlefield my home with every stone that I'm stepping on. A single swing eviscerates entire unit echelons. Cleave to the left, quarter moon to the right. Leaving the dead for the few left to fight. Exhumed to their burials, pyres and crypts. Assuming they don't burn and the fire repeats. Strike down on the shoulder, slice, pivot and slash.Mä olen vähän massia tuolta. Mites noita täkättiin näitä sotilaita? Niin tässä pitää varmaan vähän kierrellä tää paikka ympäri, että... Joo. Mä voin melkein missä tahansa olla nyt. Aha. Huomasivat. Pitää mennä laittaa pyykti, jos palaan kohti. Koittakaa pysyä hengissä. Joo. Tossa äsken kuoli mies origami-paperin takia. Ja kahdella mulla on päänsärky aamulla. Sivinin selän takana tapan kaksi vartijaa, eikä... No mitään. Oh fuck! Just. Saat sen pastorin tapettua sieltä. Se on jossain takana. Mä voi hoitaa sen. Oho! Vittu. Ja mä menen hankkeen tappaan sen. Löysin lisää paperia. Ja rahaa. Vedätte sitten knockoutilla. No taas massamurhaamassa kaikki, mutta mä knockouttaan kyllä kaikki. Eli... Ei tässä mitään järkeä oo. Mä oon tyrmennyt siihen. Vapaa tyyli. Vapaa tyyli. Mä oon teurastanut. Voi ikkunasta vetää tämmönen. Ja siitä.
Yksi tulimies. Täällä on yksi vartija ja yksi toinen tulimies täällä yläkerrassa. Joo. Mä oon tulossa sinne. Ihan kodikasta. Ai niin joo tosiaan. Noahan, sä päätit maalata uudestaan lattia. Yläkerrassa on vielä yksi paperi. Ja mä löysin blueprinttejä. Vagrant Blade. Sitten on tää. Mä löysin vahingossa tämmösen salaisuuden. Nice. Mitä sä sait siitä blueprintista? Vagrant Bladein voi craftata. Okei. Okay. Joo, mulla taitaa olla se. A-ryhmä. Joo. Parhaa senaario. Kato, leveli tuli. Voidaan me edelleenkin mennä, että tapetaan ihan kaikki, jos sä haluat sellaisen achievementin. Mä en vaan freestylesi. Voidaan olla joku semmonen koordinoitu hyökkäys tehdä. Oot sä mennä sellain kliinisti? Mä oon ihan tykännyt mennä kliinisti, mutta ei, PG-13. Niin, no ei mua haittaa verenvuodatus, jos... Teillä on varmaan jotain tehtävää. Jaha, täytyy taas tappaa ja no käydä rukoilemassa. Mä just laitoin kaikki mun letalit heitin pois ja hommasin noita stunnausaseita sun muita. Nyt kun ois päässyt just tappamaan, no... Ois sulla katana luultavasti. On sulla se, niin se miekka tietysti. Svibanetsioen miekka. Ja mehän joka tapauksessa etsitään varmaan täältä noita... blueprintteja. Koska se Berserkki Needle vois kuulostaa niin höpsöltä, että... Täällä on blueprint. Equipment Ronin mask. Okei. Okay. Mikähän se on? No sorro. Nää kannattaa vetää rikki siis. Nää seinät. Okei, tuon toisella puolella. Jes, se muutama. Pääsiköhän tonne ylös muuten? Kyllä joo. Täskymästä. En tästä. Oikealla puolella on sitten toi tulimies. Tulimies. Oho. What? Mitä vittu olin tähän? Miten ne kaikki? Mä rupesin säätämään mun kamoja samaan aikaan, niin hirveen montaa kimpussa, niin ei menny hyvin tämä näin.
Mikä tappako niitä? Miten mekin tehdään tässä? Miks me halutaan vastaa? Kohdellaan nää vaan tästä. Mä tyrmäsin täällä kaikki nää Henri tappuilla minne. Joo. Mä oon nyt sekasin tässä, mitä me tehdään, mikä me... Piti tappaa niinku todettiin. Uudestaan. Joo siis, eli tappotehtävä siis. Pitää 3 tappaa ja käydä rukoilemassa niiden haudalla. Okei. Mutta mikä meidän lähestymistapa on tähän tehtävään? Vois steltti olla. Totta kai steltti, mutta miten me hoidetaan nää kaverit? Eihän te kaikkia tarvitse tappaa, kun vaan ne 3. No niitä on aika lähekkäin, että siinä olisi hyvä, jos niistä nokkaisi muutama. Nää aika tiiviisti täällä näin, niin ne tulee helposti apuun sitten, jos joku kuolee. Voidaan mennä sellainen freestylenäkin. Niin on siis koordinoidusti. Liirihattu. Niin, otan sellainen rauhallisesti mennä. Niin. No pitää olla blueprintti muuten hakee uudestaan. No, kiipeen nyt sinne, ei sitten tätäkin. Paljon täällä leirissä kyllä. Voisin kiertää tältä vähän siellä sivusta. Vaikka nappaan tän leirihatun täältä. Tuu vaan tänne ylös, niin täällä pääsee pakoon. Yes. Mä tutkin tämän paikan. Täälläkin on joku blueprint. Mhm. Vessassa. Conflagration Blade. Siisti. Kaikkee niitä on. Oh shit! Sut löydettiin. Mitä pitää? Mä arvelin, että väärin tän distanssin. Ai laatana. Ei vittu. Oliks ne merkattu ne, jotka piti tappaa? Joo, tossa oli ainakin toi. Ainakin tossa oli yksi. Ainakin joo. Joo, ne on vaan ne tietty ilmeisesti.
Okei, täällä mun luona on... Täällä lähellä on yksi tyyppi. Jos sä otat sen henksi, niin mä voin... Varjopeto haluaa popsia ton. Ei vittu, mä en pääse tonne. Hei, mä teen tohon... Mä teen tämmösiä tohon. No. Mä tein tommosen jutun. Nice. Yes. Hyvä. Sitten varo tulee kulman takaa yks. Se oli vähän stunnautunut sen takia, että sen kaveri popsittiin sen silmiä edessä. Oikeella on sitten yks siellä vajassa. Joo. Joo, toimii. Täällä on blueprint. Jep. Katolta ehkä pääsee. Missä sitten tota se yksi oli, minkä sä näit? Se ai toinen. Minä vai? Joo. Niin. Tuolla puolella ei oo ketto. Eikö sä kolme blueprinttia löytä? Joo. Toi sit oli se, mikä oli siinä alussa. Eli yksi blueprintti vissiin vai vielä yksi? Niin sä löysit joku kolmannen vai? En mä kolmatta löytä. Aa, no sitten. Kaksi mistä. Alright, alright. Joku näkee, jos tästä menee. Ei se mitään, mä menin nopeasti. Hetkinen, mitäs mä voisin tehdä? Mä voisin tehdä... Bad Smokin ehkä. Voin tehdä Bad Smokin. Se ei varmaan pitäis... Se ei pitäis nähdä, kun meikö tästä. Aika hyvä. Nice. Linjaryhmä. Ylhäällä on yksi kohde. Sitä käytetään hakemassa sen, niin... Vai haitteko se? Kaksi kohdetta ylhäällä. Mikä? Joo. Blueprintin. Joo, ei me löytty kuin kaksi vaan. Se on täällä nimittäin mun luona, siis se toinen. Tässä näin. Tässähän on paljon tota blueprinttejä tässä mapissa. Tätä niinku Rami kantais jotain. Mä voin mennä tuolta vasemmalle. Verka taas vähän näitä. Ylimeeksi ei liiku. Tässä piti sitten rukoilla jossain vaiheessa. Joo. Just käänny toi toinen. Toi näin niin hauskaa. Pari sun takana. Tälläkö piti rukoilla? Joo. Sekin piti rukoilla.
Kesinkainkeri tää vaan rukoilee täällä. Asiat pitää olla tärkeysjärjestyksessä. Asiat pitää olla järjestyksessä. Joo. Noin. Noni. Oli siinä. Nice. Tuolla blueprinttiäkin saatiin. Onko se tänne alkuun asti mentä? Onko täällä on muita pisteitä, mistä pääsee? Nää vaan tuon alun. Joo, tätä alapaan se. No hyppää nyt! A-rankki. 2/3. Okei, eli siellä olisi ollut vielä jotain, mitä mä en ole löytänyt. Okei. Ja collectibles. Niin, joo, kyllä. Ai niin kuin okay. Siis ekalla kerralla poimin, mutta en enää tokalla kerralla. Niin joo, se niin muistaa jo aina.